Tervetuloa seuraamaan Inno Suomi-ohjelmaa. Ohjelmasarjan keskiössä ovat oivaltavat suomalaiset keksijät ja heidän keksintönsä sekä maailmaa valloittavat startupit ja innovaatioalan asiantuntijat. Innovaatiot ovat ratkaisevan tärkeitä talouden kehitykselle ja sitä kautta Suomen hyvinvoinnille. Tänään Bay Bamboon Nina Ignatius kertoo innovaatioyrittäjän onnistumisista ja haasteista. Matti Koskinen kertoo keksinnöstään, joka liittyy teehen, eli pääsimme tutustumaan Steambagiin. Ohjelman pitchausosuudessa meille esitellään turvallisempi turvatyyny. Jokaisessa jaksossa meillä on myös arvovaltainen studiovieras, niin tälläkin kertaa. Luvassa on siis antoisa ohjelma, mutta aluksi kuulemme Startup-kampus Marianolla Ykkösen toimitusjohtajan Ville Simolan ajatuksia innovaatiotaloudesta. No mun mielestä Suomessa tuetaan aika hyvin, jos ajatellaan nyt kasvuyrityskenttää, tietysti Business Finland, joka pystyy sitten yrityksiä tukemaan taloudellisesti. Et mä sanoisin, että niin kuin rahoitusnäkökulmasta musta tuntuu, että meillä on aika hyvä tilanne tällä hetkellä Suomessa. Et ehkä enemmänkin sitten se tuki tulisi olla esimerkiksi niin kuin osaajien löytämiseen liittyvä. Eli nyt niin kuin monet yritykset, joilla on joku innovaatio, niin kamppailee sen kanssa, että miten löydetään oikeasta osaamista, riittävästi tekijöitä. Ja mun mielestä sen eteen meidän pitää tehdä Suomessa enemmän töitä, että me saadaan houkuteltu tänne myös osaajia sitten myös ulkopuolelta ja työllistymään näihin yrityksiin. Kuinka innovaation saa muutettua bisnekseksi? Se on ehkä sitten se vaikein osa siinä alussa, eli jos mä ajattelen nyt näitä termejä, innovaatio, mä oon itse mielen sen niin, että keksintö, mikä on englanniksi invention, niin tarkoittaa sitä, että on olemassa jotain, missä on uutuusarvoa, mutta ei ehkä vielä asiakkaita, ei sitä kaupallista arvoa. Ja innovation on se vaihe, innovaatio, kun sillä on selkeä asiakasarvo ja alkaa syntyä sitä kaupallista lisäarvoa. Niin jotenkin mä näen sen niin, että se asiakkaiden kanssa aktiivinen vuoropuhelu, sen palautteen hakeminen ja sen ikään kuin oikein niin kuin matchin löytäminen, niin se on se keskeinen juttu, mikä mahdollistaa sitten sen, että pystytään alkaa synnyttämään sitä liiketoimintaa. Seuraavaksi innovaatioyrittäjä Nina Ignatius Bay Bamboosta haastattelussa, joka tehtiin Queen Suomi ry:n keksijä naisten tapahtumassa Patentti- ja rekisterihallituksessa aivan vastikään. Tästä tapahtumasta kuulemme ja näemme paljon lisää tämän ohjelmasarjan seuraavassa jaksossa. Oikeasti koko Bay Bamboo on lähtenyt siitä, että mulla on itselläni lapsi, joka on keskosena syntynyt ja häntä hoidettiin yhteensä 8 viikkoa sairaalassa. Ja silloin kun on käynyt läpi tollaisen rumban ja sen kaiken pelottavan ja epävarmuuden, joka siihen liittyy, niin mä huomasin, että sillä saralla on paljon kehitettävää, kun tulee lasten ja vauvojen turvallisuuteen ja mukavuuteen ja myöskin vanhempien ja lasten siis niin kuin vuorovaikutuksen kehittämiseen. Ja se voi olla niin yksinkertainen juttu kuin vaate. Ja mua kiehtoo kaikki yksinkertaiset keksinnöt ja ehkä varsinkin sellaiset fyysiset, siis kosketeltavat jutut, jotka kaikki ymmärtää ja myöskin voi ymmärtää jopa ilman niin kuin manuaaleja. Että jos se toimii ja se on fiksu, niin ne kiehtoo mua. Ja mua kiehtoo myöskin paljon se, että kukaan ei ollut tehnyt tällaisia varsinkin keskosille suunnattuja niin kuin sairaalahoitoon sopivia vaatteita ennen mua. Kun lähdit innovaatioyrittäjäksi, niin minkälaiseen ilmapiiriin törmäsit täällä nyky-Suomessa? Siis jo ilmapiiri Suomessa oli mun mielestä hyvä, mutta sanotaan, että mun omat lähtökohdat keksijyyteen ja yrittäjyyteen oli aika ehkä haastavat sillä, että tavallaan, että mä lähdin ensimmäistä kertaa yrittäjäksi ja ensimmäistä niin kun kertaa innovoin jotain sanotaan alusta asti, plus että en ollut vielä äitiysloman jälkeen palannut töihin, koska sitä työpaikkaa ei enää ollut, eli siellä oli yt:t käynnissä ja kukaan oikeasti ei palannutkaan. Ja samaan aikaan liitto mun pienen lapsen isän kanssa oli loppunut, eli kaikki aloitettiin niin kuin periaatteessa nollasta. Et toisaalta
jos mä olisin silloin tiennyt, kuinka haastavaa se matka voi olla, niin voi olla, että mä en olisi siihen ryhtynyt. Mutta semmoisella niin kuin suomalaisella sisulla ja perkeleen voimalla, niin aika pitkälle pärjää, kun vaan johonkin ryhtyy. Ilmapiiri oli hyvä ja oikeasti ihmettelen vieläkin, että miten paljon mä olen näiden vuosien aikana niin kuin oppinut, mistä mulla ei ollut mitään tietoa silloin, kun mä oon aloittanut tavallaan. Miten rankkaa tai hauskaa se sitten on olla edellä muita? No mun keississä se on ollut raskasta, koska Weibanbuun alkumetreillä osana oli myöskin esimerkiksi vauvanvaatteiden vuokrauspalvelu. Koska vauvat kasvaa hurjaa vauhtia, eikä ne ehti niitä vaatteita kuluttaa ja niitä pitää ostaa 5, 6, 7 kokoa per vuosi ja roudata ne pienet jonnekin ja sitten myydä kirpiksellä jossain, niin se on hirveä rumba. Ja mä olin vaan silloin niin paljon etuajassa, että mä uskon, että vaikka mä asiakkaita sain ja me vuokrattiin näitä vaatteita myöskin perheille, niin mä en saanut silloin ketään sijoittajaa taakseni, jotta tämän pystyy skaalaamaan ja tehdä isommin. Ja tänä päivänä puhutaan todella paljon muodin ja vaatteiden hirvittävästä ekologisesta kuormituksesta, joka on ihan totta. Ja jos pystyisi näitä vaatteita uudestaan niin kuin vuokraamaan, eli pesettämään hygienisesti ja tulee sun kotiin, kun sä käytät niitä, niin se voisi ratkaista aika monta muutakin pulmaa, eli tilan puutteet ja ajan pulmaa ja materiaalin käytön sun muuta. Eli mä olin liian aikaisin liikkeellä ja otan vielä kyllä niin kuin partneritarjouksien vastaan. Erityisesti teenjuonnin ystävät. Nyt kannattaa olla tarkkana, kun Matti Koskinen esittelee meille keksintönsä. Kuuma vesi on peruslähtökohta tähän. Noin. Sitten otetaan pakkaus, jonka nimi on Steepak. Steepak on teepussin aromitiivis, kompostoitava myyntipakkaus. Eli teepussi. Teepussifiltterikin on kompostoitava. Antaa se hetken olla siellä. No, se turpoo siellä. Noin. Pakkaus on siinä, pysyy pystyssä. Yleensä kun teepussin avaa, niin se on sen siunaamalla hetkellä, se on roska. Meidän lähtökohta on siinä, että nyt se vestää vasta tuleekin toiminnan väline. Eli otetaan teepussi takas, sen kun on lähtenyt turpoamaan ja laitetaan sinne. Ja se pysyy tuossa. Siistiä, tahraamatonta. Itse asiassa sitä voidaan ajatella, että se on osa kattausta. Se on oivallinen mainosväline. Tässä mä oon tehnyt Business Finlandille ehdotuksen. Voi yritys mainostaa omaa tuotettaan. Voidaan ajatella vaikka Lapin matkailua, niin revontulia siellä voisi olla. Kaikessa yksinkertaisuudessaan se on tuossa. Mainosalusta. Ai niin, mennäs unohtua. Kun puhutaan toiminnan välineestä, jotka tykkää pistää lusikan ympärille, tai voi käyttää näin, että se puseretaa tuonne. Sitten tee on juotu, niin sä voit kastaa sen uudelleen tuonne, pistää uutta vettä ja taas paikoilleen. Sitten jos on ajatella erilaisia ympäristöjä kuin toimistopisteitä, tietokoneen vieressä on kätevä, liikkuvat kulkuvälineet, jos me ajatellaan lentokonetta tai junaa, niin se on aika pieni se alusta, missä sitä voi olla. Erilaiset palaverit, eli se tarjoaa parempaa palvelua, tai sen avulla voidaan tarjota parempaa palvelua ja ottaa huomioon se asiakas, kuka on läsnä. Sä oot kyllä oivaltanut sen erittäin tärkeän asian. Usein sijoittajat eivät sijoita siihen itse asiassa siihen tuotteeseen, vaan siihen bisnesmalliin ja siihen, kuinka sillä tehdään rahaa. Juu, no näin voi sanoa, mutta tämä oivallus ei tullut kyllä ihan helposti. Että se on, sanotaan, että on tullut lunta tupaan monet kerrat ja sitten jouduttu miettimään, että ei suinkaan, että heitä on hyvä keksintä, tämä on hyvä juttu, mä tykkään tästä, vaan joutunut hyppäämään sen niin kuin näiden kaikkien portaiden niin kuin housuihin ja miettimään sitä kautta, just tätä lisäarvon kautta, ja sitä kautta on kehittynyt tämä liiketoimintamalli. Ja mihin tämä kaikki perustuu, ja mihin mistä sijoittajat tykkää, niin on tämä, että tämä on patentoitu laajasti, ja tässä on tavaramerkki, suoja. Niin tämä luo sen pohjan sille perustalle, mutta pelkkä patentti yksinään ei riitä, vaan tosiaan pitää olla se bisnesmalli siellä taustalla.
Seuraavaksi on vuorossa tämän jakson pitchaus-osuus. Pitchaaminenhan tarkoittaa sitä, että yrittäjä pyrkii mahdollisimman lyhyesti ja ytimekkäästi ja innostavasti kertomaan omasta liikeideastaan tyypillisesti rahoittajalle, jolta hän toivoo saavansa sekä rahallista tukea että apua ja neuvoja oman liiketoimintansa kasvattamiseen toivottavasti maailmanvalloitukseen asti. Hei, mä olen Mauno Harju Jyväskylän ammattikorkeakoululta ja esittelen perusteella olevan yrityksen liikeidea. Tämä yritys on hakemassa ensimmäistä sijoitustaan. Liikeidea perustuu yhden patentin myymiseen. 2010-luvulla ilmeni, että japanilainen Takata Corporation on joutunut teknisiin vaikeuksiin turvatyynyjen, räjähteiden eli sen kaasua tuottavan kemikaalin kanssa. Takata käytti ammoniumnitraattipohjaisia räjähteitä, joille ammoniumnitraatille on tyypillistä, että kun se joutuu lämpötilavaihtelujen alaiseksi, niin räjähteissä näiden räjähteiden räjähdysvoima kasvaa, ja näin kävi Takatallekin, ja se räjähdysvoima kasvoi niin suureksi, että joissakin tapauksissa tuli kuolemantapauksia, parikymmentä ja toista sataa loukkaantumista pelkästään Yhdysvalloissa. Yhdysvaltain senaatti langetti Takata Corporationille miljardin dollarin sakon lähinnä salailusta ja vehkeilystä ja siitä, että he eivät ottaneet vastuuta tästä tuotteesta. Turvatyynyissä käytetään nykyisin pääasiassa kolmea erilaista räjähdettä. Yksi niistä on erittäin myrkyllinen, toinen on kallis noin tuotannon kannalta ja syövyttävä, ja kolmas on sitten tämä ammoniumnitraattipohjainen räjähdeperhe. Olemme patentoineet keksinnön, jonka avulla ammoniumnitraattipohjaiset räjähteet ovat turvallisia. Niiden räjähdysvoima ei muutu lämpötilavaihtelujen vuoksi. Se on myrkytön, helppo kierrättää ja edullinen vaihtoehto. 2016 aloitimme Tekesin tutkirahoituksella kehittämään liiketoimintaa, suunnittelemaan ja patentoimaan tätä keksintöä. Sillä on suomalainen voimassa oleva patentti ja olemme myös hakeneet PCT-vaihetta, eli pyrimme kansainväliseen patentointiin. Nyt haettava rahoitus on nimenomaan tähän kansainvälisen patenttihakemusperheen jättämiseen. Siinä vaiheessa, kun jätämme näitä hakemuksia, patentti siirtyy joko keksijälle tai sitten tälle perustettavalle yritykselle, ja tähän yritykseen haetaan nyt rahoittajia eli osakkeenomistajia. Seuraava rahoituskierros tulee tuottamaan lisärahoitusta, koska siinä aina vähän tulee näitä patenttien hakemisissa lisärahoitukselle tarvetta, ja sen jälkeen ehkä noin vuonna 2024 omistajilla on mahdollisuus tehdä exitti, joko myydä ne osakkeet tai myydä se patentti, miten katsotaan edulliseksi. Tällä hetkellä autoja tuotetaan noin 96 miljoonaa kappaletta vuodessa maailmanlaajuisesti, ja keskimäärin niissä näyttäisi olevan kolme tämmöistä turvatyynilaitetta, eli näitä on semmoinen, tai jos niistä ottaa 10% ja 10 senttiä per auto, eli markkinaosuus 10% ja 10 senttiä per auto, niin se on liki miljoona euroa jollekin turvatyynyjä valmistavalle yritykselle. Luettelossa suurimmista turvatyynyvalmistajista, 10 suurimmasta, oli tämä Takata kolmantena, sillä oli noin 20-30% markkinoista, ennen kuin se meni konkurssiin tämän ongelman vuoksi. Nykyisin Joyson Safety Systems tekee näitä samoja laitteita eri teknologialla. Tähän saakka osaaminen on ollut Tekesin rahoituksella, JAMKin rahoituksella hankittua JAMKin osaamista, Jyväskylän ammattikorkeakoulun osaamista ja palkattuja asiantuntijoita sekä erilaisia yritys- ja tutkimuslaitosverkostoja. Nyt haettavalla rahoituksella tai haetaan myös uutta osaamista, eli siirretään liiketoimintavaiheeseen ja siihen rahoittajilta oletetaan omistajana, että he asettavat hallituksen, joka pystyy tämän työn tekemään. Eli lyhyesti turvalaitemarkkina kasvaa, markkinalla on tarve turvallisemmille räjähteille ja ANST-tuote
sille on aukeamassa markkinarako. Kiitos. Selkon toimitusjohtaja Tuomas Ritola kertoo meille seuraavaksi, mikä on hänen mielestään kaikkein aikojen suomalaiskeksintö. Kyllä se täytyy olla Linux, jos miettii tavallaan vaikuttavuuden kannalta. Että jos 90% varmaan pilvipalvelimista pyörii Linuxilla maailmassa ja 100% supertietokoneista pyörii Linuxilla, niin on se aika valtava vaikutus verrattuna mihin tahansa muuhun suomalaiseen keksintöön. Innovaatio on talouden kasvun edellytys. Millainen valtion roolin tulisi olla, jotta Suomi menestyisi mahdollisimman hyvin? No, keksintösäätiö sai aikanaan valtion tukea ja järjesti sillä valtion tuella sitten mittavaa tukitoimintaa keksijöille sillä tavalla, että oli keksintöasiamiesverkosto, joka kattoi koko Suomen, ja keksijät esittelivät vuodessa noin 2000 ideaa näille keksintöasiamiehille ja saivat niille sparrausta ja saivat neuvoja ja heitä ohjattiin verkostoitumaan ja luotiin heille mahdollisuuksia edistää tätä keksintöään. Myöskin jonkinlaista taloudellista tukea he saivat. Sitten kävi niin, että tuli vuosi 2014 ja tämä rahoittaja eli ministeriö päätyi organisoimaan tämän toiminnan uudestaan niin, että tämä tukitoiminta siirrettiin ELY-keskuksille ja sen mukana meni kaikki henkilökunta. Ja sitten ELY-keskuksilta toiminta siirtyi eteenpäin Business Finlandille oltuaan välillä tekes. Ja nykyään tukitoimintaa on, se on hajanaista ja sitä on ELY-keskuksilla, sitä on TE-keskuksilla, sitä on erilaisilla kehittämisyhtiöillä ja monessa paikassa, mutta nämä on kaikki ovat sellaisia, että keksijän on hyvin vaikea löytää näitä tukia ja ne on keskenään erilaisia, ne ei kommunikoi. Se, mitä keksijät ja keksintötoiminnan edistäminen mielestäni Suomessa tarvitsisi, olisi jonkinlainen tämän keskitetyn neuvonta, sparraus, ehkä vähän rahallisenkin tuen järjestäminen uudestaan niin, että se johtaisi kehittyviin innovaatioihin, joilla voisi olla merkitystä kansantaloudelle ja työllisyydelle ja miksei jopa ilmastollekin. Keksintösäätiö on hyvin aktiivinen valtiovallan suhteen ja teillä on paljon hyviä ehdotuksia sen suhteen, millainen valtion roolin tulisi olla hyvin toimivassa innovaatiopolitiikassa. No, valtiollahan on merkittävät innovaatiotoiminnan edistämisen tavoitteet. Tätä esiintyy juhlapuheissa ja poliitikot käyttävät näistä jatkuvasti vakiolausuntoja. Nyt näitä tavoitteita pitäisi alkaa toteuttaa sillä tavalla, että viranomaisten yhteistyötä lisätään ja miksei myöskin niin, että public-private partnership otettaisiin uudestaan käyttöön. En sano niin, että kaikki rahat takaisin keksintösäätiölle. Pidän sitä epärealistisena. Mutta erilaisten viranomaisten yhteistoiminta ja yhteiset tavoitteet ja niiden tavoitteiden toteuttaminen sillä tavalla, että keksijä tietäisi, missä on se puhelinnumero ja kuka on se henkilö, jolle voin soittaa ja mistä saa neuvoja ja sparrausta ja tukea, niin tämän pitäisi toteutua. Se auttaisi valtavasti. Entä sitten keksijät itse, mitä he voisivat tehdä enemmän, toisin tai paremmin menestyksen eteen? Tämä onkin jatkuva ongelma. Tämä keksijä on ainakin suomalainen keksijä. Mulla ei ole oikein kokemusta muista keksijöistä, mutta suomalainen keksijä on hyvin pitkälle tällainen yksin toimiva henkilö, joka itse tietää siitä neulan kärjestä aivan kaiken, mutta ei aina näe sitä
ympäröivää maastoa ja markkinaa, että keksijä voisi tutustua markkinoihin ja selvittää, että onko tälle hänen ideansa mukaiselle tuotteelle ja tekniikalle, onko sille tarvetta ja tehdä pientä koemarkkinointia lähipiiriinsä ja miksei myöskin, kun nykyään on tämä Kaukoidässä kaikkia myyvä herra Alibaba, niin kävisi nyt vaikkapa, ja tämä on ohjelman yksi kevennys, että kävisi nyt vaikka katsomassa sieltä Alibaban sivuilta, että onko tämä värkki, mitä hän nyt on keksinyt, onko sitä jo valmiiksi Kiinasta saatavana. Kun puhutaan keksijöistä, on ehdottoman tärkeää puhua myös naisista. Naiskeksijöitä, keksijä naisia tarvitaan yhä enemmän. Kuinka tätä asiaa voisi edistää? Ensinnäkin mun täytyy korjata tätä sillä tavalla, että minusta tavoite pitää olla se, että keksijä on keksijä aivan riippumatta siitä, mikä sukupuoli hänellä on. Mutta ymmärrän tietysti, että kun on lähdetty takamatkalta tilanteesta, jossa jopa vakavasti otettavat tiedemiehet on aikanaan pohtineet, että onko naisella aivot, niin paljon työtä täytyy tehdä sen eteen, että tähän täydellisen tasa-arvon maailmaan päästäisiin. Ja sen takia niin kun tarvitaan esille tuotuja naiskeksijöitä ja naiskapelimestareita ja naissäveltäjiä ja naiskilpa-autoilijoita ja vaikka mitä, että saataisiin vähän puntteja tasan. Mutta naiskeksijät ovat merkittävä keksijäryhmä. Ja olen iloinen siitä, että Suomessa on erittäin merkittäviä naispuolisia keksijöitä, jotka aivan siitä riippumatta, että mitä sukupuolta he sattuvat olemaan, niin on keksineet asioita, joilla on sekä markkinoita että tulee olemaan paljon kantavuutta heidän töillään. Kuinka naisia voisi kannustaa keksijöiksi? Samalla tavalla kuin kaikkia keksijöitä kannustetaan, eli kuuntelemalla ja keskustelemalla ja sparraamalla ja johdattamalla yhteistyöhön tärkeiden tahojen kanssa, joita tarvitaan hankkeiden kehittämiseen. En tiedä, kuinka erityisesti naisia voisi tässä kannustaa toisella tavalla, mutta tietenkin on se, että kaikkia keksijöitä ja kaikkia, jotka niin kuin tieteen palon siivittämänä niin yrittävät kehittää jotakin uutta, niin heitä kannustaa se, että heihin suhtaudutaan vakavasti ja heitä kuunnellaan ja arvostetaan. Tässä tämänkertainen Inno Suomi-ohjelma. Seuraavassa jaksossa nostamme jalustalle keksijä naiset ja keskustelemme siitä, kuinka heidän määränsä voisi kasvattaa. Inno Suomi on monikanavainen ohjelma. Lisää tietoja ja linkkejä löydät verkosta sivustolta www.kansalaismedia.com.